Hei Simo, sä saat tän tonnin, jos sä voitat nää 3 herrankaupan tuotetta 1v1. Okei, kuulostaa helpolta. Mikä on mun eka haaste? Se on simppeli. Sun vaan pitää voittaa tää RC-auton juoksukisassa. Oot sä valmis? Jep. N-Y-T, nyt. Ai vitsi, ihan helppo homma. Mä pystyin haistaa sen tonnin mun käsissä. Mitä seuraavaksi? No sulla vaan kävi tuuri. Seuraavaksi sun pitää saada 5 lyöntiä putkeen tällä meidän uudella refleksipannalla. Vaan 5. Toi on ihan easy. No niin, oletko valmis? Jep. Haaste alkaa nyt. Siinä oli ainakin 7. Noni, hyvin suoriuduttu. Kiitos. Mut nyt on sun viimeisen haasteen aika. Okei. Ainut juttu mitä sun pitää tehdä on lyödä tätä Sparta Punch Cobraa kerran, niin tää tonni on sun. Mitä? Toi on ihan helppo. Siirrä vaan toi tonni jo mulle. En mä voi enää hävitä tätä. Okei, nyt lähtee. Yes! Ui. Ai. Äijä, oot sä kunnos? Mitä tapahtui? Ehkä mä oon... Mitä just tapahtui? Mä en muista yhtään mitään. Okei, no ei sittenkään mitään. Mä lähden Sulla on toi himaan tonni kädessä.